Moikka moi! Tervetuloa jälleen kokkailemaan. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen todella helppo ruoka, jossa minäkin saattaa jopa onnistua, mutta ei ole ihan varma. Ja tää ruoka on nimeltänsä uunifetapasta. Kaikki mitä tarvitaan on tässä pöydällä. On pastaa. Tällä kertaa nyt otetaan rummon. Spagettia, ei ole sitä lituskalätyskä juttua, mikä viimeksi vahingossa tuli kaupasta mukaan ihan pyytämättä. Sitten on rypsiöljy, kirsikkatomaatit, tämä on noin 250 grammaa. Ja ohjeissa sanotaan, että kuuluisi olla chilipalko. Mutta mulla on nyt tätä chilimausteseosta. Tietenkin suolaa, mustapippuria myllystä. Sitten on fetaa. Tämähän nyt ei ole mikään virallinen feta, vaan täällä pakkauksessa sanotaan, että välimerellinen laktoositon juusto. Mikä sen ero nyt sitten fetaan on, niin en tiedä. Ja basilika. Sitä vähän ripsautellaan siihen pinnalle sitten. Ja tässä välissähän teillä olisi oikein hyvä käydä tilaamassa minun kanavani, ettei se vaan pääse unohtumaan. Ja heti sen jälkeen ruvetaan kokkailemaan. Ja uuniruuastahan on kyse, niin laitetaan saman tien uuni lämpenemään tuohon 200. Ja myös noille spageteille kattilassa vettä. Mulla on siinä noin 1,5 litraa vettä, niin pistää se nyt saman tien lämpenemään. Eli ohjeessa sanotaan, että lorauta univuuan pohjalle tilkkaa oliiviöljyä, laita feta kokonaisena vuokaan. Ja mullahan nyt ei oliiviöljyä ole, eli mä käytän tätä rypsiöljyä. Ajaa aivan salettiin saman asian. Eli sitä. Noin, nyt on lorautettu. Ja se feta piti sinne pistää kokonaisena, tai tämä välimerellinen laktoositon juusto, toisin sanoen. Mä ajattelin, että nestettä aika paljon, mä kaadan niitä vähän pois. Ja katsotaan kuinka, oho, no, sinnehän se lensi tietysti. Voilà. Eli seuraava työvaihe on, että pilko chili ja laita fetan päälle. No tämähän on nopea homma, koska meillä on se chili vähän niin kuin jauhettu tähän valmiiksi. Tosta noin vaan. Joskohan tossa. Tän verran tuli nyt sitä chiliä siihen. Voi olla ihan hyväkin, mistä sitä tietää. Sitten taas lorautetaan vähän tota oliiviöljyä tähän. Selvä juttu. Noin. Ja sitten tuli seuraavaksi nämä kirsikkatomaatit. Eli näitä mä vähän huuhtasen tossa ja pikkusen pilkon. Näitä kirsikkatomaattejahan piti kanssa vielä vähän pyöritellä täällä öljyssä. Niin liikotellaan niitä täällä vähän, että ne saa sitten tota öljyä itteensä siitä imastua. Rouhastaa musta pippuria sinne sekä suolaa. Chiliviisiin. Ja ei muuta kuin uuniin.
Over Days näkyypi olevan taas täällä. Ja tarjouksessahan meiltä löytyy TV:tä, vähän lisää TV:tä, puhelimia, kameroita, aktiivisuusrannekkeita, tabletteja ja joku teppikamera, läppäreitä. Tolkuttomasti kaikkea ATK-kamaa. On pelituoli, näppäimistö, virtalähde, tietokone, kotelo, pelinäyttö, konsoli, näppäimistö, hiiri, ja jälleen näitä pyykinpesukoneita, jääkaappeja, pakastimia, liesiä, uunia, kahvinkeittimiä, imureita, hiustenkuivaajia, blendereitä, ilmanpuhdistin. Tulee oikein kaupan päälle. Mitähän sitä pitää ostaa? Kaupan päälle suodatin, arvo 69 euroa. Saa sellaisen. Vautsi vau. Sillä välin kattila on saavuttanut niin sanotusti kiehumispisteensä. Voimme siis laittaa spagetit. Vähän pienennetään sitä levyä ja pistetään vähän suolaa sinne. Tilkkaneen tuota öljyä, ettei ne ainakaan sitä jämähä tuonne pohjaan kiinni. Ja tässähän meillä on spagettirummo. Spagetti numero 3. Miksi mä rupeen puhana kuin joku italialainen, kun mulla on spagettia käsissä? En tiedä. Ehkä se on joku semmonen mielikuva. Ja sieltä pätkästään niitä vähän sinne. Ja lisää. Sitä vielä. Nyt lähtee ihan lapasesta lähtee spagettia. No vielä pikkusen. Spagetti on niin hyvää. Ja kansi päälle, että se jatkaa jälleen tota hyvää kiehumistaan siinä. Ja katsotaanpas, mikä täällä on kiehutteluaika. Cottura 9 minuuttia. Eli sanakaan italiasta ymmärtämättä voisin suomentaa se, että kiehumisaika 9 minuuttia. Ton fetan kanssahan tuossa ohjeessa mainitaan, että sitä pitäisi ensin paistaa uunin keskiosassa 200 asteessa 15 minuuttia, jonka jälkeen lämpö pitäisi nostaa 225 asteeseen ja kääntää uuni grillivastukselle. Ja pitäisi vielä nostaa se astia uunin ylätasoon ja paistaa vielä 10 minuuttia. Mutta mulla ei ole mitään grillivastuksia tuossa uunissa, niin mä nyt puksutan tuolla 200 asteella sen noin 20 minuuttia. Ja välillä vähän kurkin, että sitten kun se rupeaa näyttää semmoisilta sopivan paahtuneelta, niin sitten otan sen pois. Spagetti on kiehunut just tasan 9 minuuttia. Sitten vaan kaadellaan vedet pois. Ja seuraavaksi vilkaistaan uuniin, mitähän sinne mahtaa kuulua. Ja kyllä, uunin puolella selvästikin kaikki on valmista. Ja nythän tää feta pitäisi rikkoa tänne rakenne. Noin, se meni aika hyvin mössöksi. Ja sitten pasta joukkoon. Tai sillä ei varmaan nyt niin hirveästi ole väliä, pistääkö pastan tuonne vai tuonne. Mutta mäpäs nyt heitän tämän pastan tänne fetan ja tomaatteen joukkoon. Katsotaan kuinka käy.
pistän tän basilikan tähän samalla, niin se sekoontuu siinä. En yhtään tiedä, paljonko tätä basilikaa kuulisi laittaa, mutta nyt laitoin ton verran. Sieltä mennään yksi paketti karotta. Oikein hyvä. Ei muuta kuin annosta lautaselle. Minä ryhdyn nauttimaan tästä Unifeta-pastasta. Olkaatte hyvät ja käykää kommentoimassa, mitä mieltä olitte tästä kokkailusta tai jostain aiemmasta. Ja laittakaa peukkua menemään ylös ja alas. Ja tilatkaa kanava. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moi moi!